Huomenta, Suomi! Täällä tutkimusmatkailija, pääkaupunki, uusi lastensairaala, ei enää niin uusi, mutta aika uusi, tadaa! Sain pomolta tänään tehtävän, että mun pitäisi kaapata some. Siis mitä ihmettä, tuolla uudessa, ei niin uudessa lastensairaalassa, mun pitäisi kaapata some. Mä tein sitä varten tämmösen somekaappaus. Piraattilipun. Joo, mä lähden selvittämään, että miten se kaapataan. Mulla ei mitään hajua. Some. Englanniksi niin kuin joku. Sam. Lähdetään tonne. Mä oon löytänyt somen käytön ammattilaisen. Mikä sun tämmönen keksitty nimi on? Ei tarvitse käyttää oikeeta nimeä. Hänen nimensä on Ö. Hän on Ö ja hän on kouluttanut tässä vieressä. Mikä teidän nimi on, jota on koulutettu? Ö ja Ä. Ja minä nyt kysyn Öltä, niin neuvo, miten saisin kaapattua somen? Hei, miten saisin nyt kaapattua somen? Joo, aivan, se on teidän nimenne. Niin, ja aina kuuluu kertoa nimi ensin. Niin, ja. No, en mä tiedä. Wow, mikä neuvo. Siis aivan tyhjältä pohjalta. Joo, tässä aikaisemmin juttelimme jo, niin hän sanoi, että pitää olla ensin puhelin. Niin mä hankin tämmöisen puhelintelineen tuolla, ja hankin puhelimen, mutta sitten se voi myös kaapata joltakin esimerkiksi tältä Ältä tässä. Mutta hän on niin vaikea tapaus, että mä kysyn, miksi te olette niin vaikea tapaus. Hän on ammattilainen, koska on kouluttanut hänet, kyllä. Moikka taas, täällä matkimustutkailija, sääkaupunki, uusi lastensairaala ja somekaappaus, piraattikaappaus jatkuu. Nyt mulla tosiaankin selvisi, mikä se some on. Se on sellaisia käksejä, jotka on puhelimessa. Mä hankin puhelimen ja avasin sen ja tässä ne käksit on. Joo. No mä yritän nyt selvittää, että mitenkä semmoisen yhden käksin saa nyt toimimaan. Katsotaan niin otetaan tosta. Noin, otettiin yksi käksi sieltä. No, aika hyvä käksi. No, pitäisikö ottaa toinen? Otetaan tosta. Noin, otetaan toinen. No, heippa saa nyt ratkaista omaa. Heippa.